maja, näetkö? Tuossa. Oho, hieno maja. Niin. Pitää vähän koventaa vauhtia. Noin. Aika kovalla vauhdilla meni ton pikkunen ylämäki. Mutta miksi tuolla on uimareita? Mä tykkään niistä uida. Milloin me mentäis tonne uimaan? Mennään Jäätelökioskille. Arvoitus ratkeaa. Niin kaikki osallistuu. Issi liian tuulenpuskasta. Ei olisi kannattanut laittaa tätä lyhythihasta. Issi paitaa vaan pitkähihainen. Mutta mulla ei hienoa. Ei sattunut. Ei mitään. Isi en säikähtänyt. No. Eikä mitään sattunut. Se hyvä. Sillä hyvä. Työnnä. En työnnä, mennään vaan. Mutta ei jaksa muutakaan. Niin menee. Tosi hyvin. Mennään ihan rauhallisesti. Ei mennä niin kovaa kuin mentiinkin. Mä en jaksa niin kovaa. Mä jaksan vähän kovaa. Mä jaksan kyllä kovaakin. Nyt jaksan kovempaakin.